sain tuossa sen verran palautetta, että oli jotenkin sanoisin kohdistuvaa sanomaa tälle ajalle. Mielenkiintoista, että mä en itse koe sitä ihan samalla tavalla. Jotenkin tuntuu niin kuin olisin turtunut tai painekyllästetty näillä asioilla. Mä elän jatkuvasti näiden samojen asioiden piirissä päivästä toiseen. Monta tuntia käynyt läpi eri instansseja, eri lähteistä ja eri näkökulmista. Ja kun ei koskaan tulisi vaan sellaista olosuhteita, että koen, että tämä alkaa olla rutiinia. No, onneksi nämä tapahtumat liikkuu kyllä sitä vauhtia myös eteenpäin, ettei aivan helposti sellainen mielikuva pääse syntymään. Miten me näiden valtavien tapahtumien keskellä ymmärrämme tietyt suuretkin maailman poliittiset tapahtumat, jotka ovat olleet viimeisten kuukausien aikana esillä? Tämä oli taas eräs sellainen tapahtumasarja, johon olin jo tuota teostani valmistellut tuossa kesäkuun alkuun mennessä. Ajattelin, että tämäkin on hyvä, minulla on näyttää semmoinen kuukauden verran aikaa. Mä saan viimeisteltyä sen ihan rauhassa, kunnes tapahtui jotain. Tuli kaksi tapahtumaa, jotka ovat kumpikin laajuudeltaan sellaisia, että niitä ei voi olla huomioimatta ei missään instanssissa, missään tilanteessa ja tilaisuudessa, jossa puhutaan eskatologiasta, puhutaan lopun aikoihin liittyvistä tapahtumista ja mitä Raamattu niistä sanoo. Kaksi on siis ylitse muiden nyt viime aikojen tapahtumat. Ensimmäinen oli tietysti tämä Brexit, eli Iso-Britannian eroaminen Euroopan unionista, ja toinen sitten tämä Turkissa tapahtunut niin sanottu vallankaappausyritys. Miksi mä käytän sanoa niin sanottu, selviää hetken kuluttua. Siinä on tietysti mukana sitten omia mielipiteitä myöskin. Brexit, eli Iso-Britanniahan äänesti, että he eroavat Euroopan unionin jäsenyydestä. Ja se on tapahtuma, jolla on valtavia poliittisia, taloudellisia, sotilaallisia ja uskonnollisia merkityksiä. Se, että tapahtuuko tämä ero todellisuudessa, että siinä laajuudessa koskaan, jota se äänestyskäyttäytyminen tavallaan ja äänestyspropaganda tavallaan edellytti, niin se jää kyllä nähtäväksi, sillä Iso-Britannia on eräs Euroopan unionin mahtimaista, se on sitä edelleen. Tuo jäsenyydestä eroaminen on sikäli erikoinen prosessi, että sellaista ei mainita Euroopan unionin asiakirjoissa missään, että se olisi edes mahdollinen. Toisaalta ei myöskään mainita, etteikö se olisi mahdollinen. Ja nyt kaikki ovat tietyssä mielessä sitten sormisuussa miettimässä, miten tästä eteenpäin. Kaiken huvittavinta oli, että Boris Johnson, joka oli entinen Lontoon pormestari ennen tätä muslimia, joka nyt siellä on, niin hän oli keulakuva tälle eroamiselle. Ja hän oli vähän niin kuin tällainen, tekisi mie sanoa, erään suomalaisen populistipuolueen äänitorvi, joka suunvahdossa selitti sitten mitä kaikkea tällä nyt sitten saavutetaan itsenäisyyttä ja kaikkea mahdollista, hyvää ja kaunista. Ja sai sitten kansa tavallaan sitten ymmärtämään, että tämä vaihtoehto eroaminen EU:sta on jotenkin tavoiteltava kokonaisuus. Kun hän sitten ensimmäiset lausuntonsa tuon äänestyspäätöksen selvitty olivat, että eihän sitä näin pitänyt tapahtua, eikä myös sitä tarkoitettukaan. Ne ei ole tarkoitus vaan näyttää unionia vähän enäälle, että muitakin näkökulmia löytyy. Ja nyt on sitten ulkoministeri, jota mä pidän kyllä hämmästyttävänä. Mutta tässä me, joka on pääministeri, tietenkin sitten valitsee itseään ulkoministeri, kenen haluaa. Tuo, niin kuin varmasti, jotka katsotaan TV7-ohjelmaa, mainitsin, että ja tiedän, että kaikki eskatologian tutkijat ovat nyt sitten kääntyneet tuolellaan ympäri ja miettivät, että
miten tästä eteenpäin. Koska Iso-Britannia on laskettu näihin E3:iin, ja E3 liitetään puolestaan Danielin mainitsemaan kolmeen kuninkaaseen, jotka nousevat tai ovat aikanaan tulevan Rooman imperiumin johtotehtävissä, tavallaan niin kuin hallitsevissa asemissa. Ja nämä E3 on jo ollut vuosikausia, ainakin viimeiset 10 vuotta ne ovat olleet hyvin käytetty termi, kun puhutaan Euroopan päätöksenteosta. Ja tämä sama E3, joka tarkoittaa Ranska, Saksa ja Iso-Britannia, ne ovat myöskin sotilaallinen, taloudellinen ja poliittinen mahtitekijä siinä mielessä, että yksi, kuka tahansa noista valtioista voi, on, niin, jos puuttuu päätöksentekoon niin, ja vastustaa sitä, niin mikä ne menee läpi. Yhdessä ne pystyvät kääntämään minkä tahansa Euroopan unionin päätöksenteon haluamansa suuntaan. Ja nyt yksi tällainen voimatekijä hyppää tuosta kelkasta pois. Itse mietin sitä pitkään, että miten tästä pitäisi arvioida eteenpäin, koska olin juuri tuossakin teoksessa tästä kymmenvaltioliitosta, olen kirjoittanut ja tarkastellut sitä monelta eri näkökulmalta. Ja lähdin etsimään vastausta, pitäisikö Englannin tilalle nostaa joku toinen Euroopan valtioista tavallaan päätöksentekoasema. No vasta niitä valtioita on todella vähän. Ensimmäisenä tulee mieleen tietenkin Italia ja Espanja, jotka ovat väkirikkaita. Ja Italia senkin puolesta, että Rooman sopimus aikanaan allekirjoitettiin nimenomaan siellä ja muinaisen Rooman imperiumin pohjalle, koko Euroopan unionin ja sen päätöksenteko on rakennettu. Se tuntui tavallaan loogiselta ja luontevalta. No Euroopan unioni on tällä hetkellä tilanteessa, jossa muun muassa Italian kohdalla voitaisiin pistää vaikka nimi Brexit, se on kanssa jo sieltä lähdössä, jos vain sille annettaisiin mahdollisuus, jos unioni pitää sitä tarpeeksi pystyssä, niin se ei sieltä eroa. He ovat taloudellisesti todella heikossa asemassa. Heistä ei ole päätöksentekijöiksi, eikä liiemmin Espanjassakaan, jossa ei saada edes hallitusta aikaiseksi. Ja tämä näkökulma tuntui niin kuin hieman pakonomaiselta, se tuntui kaukaa haetulta, koska Iso-Britannia on aikanaan ollut maailmanvalta ja se on rahavalta edelleenkin. Se on edelleenkin Euroopan unionissa määrävässä tekijässä. Se on NATOon liittyen Euroopan voimakkain sotilaallinen yksikkö. Ja NATOsta ei erota samalla tavalla kuin erottaisiin Euroopan unionista, kun vaikka he jättävät unionin kaupallisessa ja poliittisessa mielessä, niin, joka sekin on lähes mahdotonta, niin sotilaallisessa mielessä he ovat edelleen mukana näiden 21 NATO-maan joukossa, jotka muodostavat Euroopan unionin tämänhetkisen sotilaallisen selkärangan. Elikkä tämä näkökulma tavallaan se palautui takaisin. Siinä mielessä, että tuleva Euroopan kymmenvaltioliitto, unioni tai liittovaltio, joka melko varmasti tullaan perustamaan, niin se tarvitsee tuekseen, poliittiseksi tuekseen ehdottomasti sotilaallisen määräysvallan. Jolloin palattiin tavallaan takaisin lähtöasetelmiin. Huolimatta siitä, että Iso-Britannia ero tapahtuu jonain aikana, seuraavan 2-3 vuoden aikana, tuskin vielä nopealla aikavälillä, niin se jää silti olemaan voimatekijä eskatologisessa mielessä, siis Raamatun profetallisessa näkökulmassa ja siinä kentässä. Toki sen rinnalle ollaan nyt muodostamassa myös jotain toista sotilaallista yksikköä. Viime joulukuussa Saksan ulkoministeri mainitsi, että Eurooppa tarvitsee nyt oman armeijan. Eurooppa tarvitsee siis oman armeijan. Mitä tämä tällainen lausunto pitää sisällään Euroopan todellisen mahtimaan Saksan suunnalta lausuttuna? Se tarkoittaa sitä, että
Tällä hetkellä Euroopan unionissa on yhteinen tällainen poliisivoimayksikkö. Siellä on omat tällaiset nopean toiminnan joukot, jotka eivät ole missään nimessä sotilasyksikkö siinä mielessä kuin oma armeija. He tarkoittavat todellakin sitä, että unioni tarvitsee, että siis niin kuin Saksakin ajattelee asiaa, tuleva Euroopan liittovaltio tarvitsee myös oman armeijan. Yhdysvallat on liittovaltio, sillä on oma armeija. Euroopasta tulee liittovaltio, täsmälleen samassa suhteessa sekin tulee tarvitsemaan oman armeijan. Joka tarkoittaa sitä, että itsenäisiltä unionin jäsenmaan valtioilta tullaan aikanaan ottamaan tämä sana itsenäisyys pois. Joka puolestaan on suoraa seurausta siitä, jos aikanaan syntyy liittovaltio siltä siis taloudelliselta pohjalta. Eli synnytetään niin sanotut eurobondit, eli Euroopan unionin jäsenmaiden yhteiset joukkovelkakirjat. Suomeksi sanottuna kaikkien maiden valtionvelka. Suomessa tällä hetkellä 110 miljardia valtionvelkaa, monella muulla maalla enemmän, toisilla vähemmän. Ne kasataan yhteen me samaan pottiin, ja josta Euroopan liittovaltio ottaa vastatakseen. Jolloin sen jälkeen Suomelle ei ole mitään sanomista enää omassa rahapolitiikassa. Suomen Pankki jää vähän kivikukkaruksi tuonne keskellä Helsinkiä. Ja tällainen taloudellinen valta kun on, niin sen jälkeen kaikki muukin seuraa perässä. Siis Saksan ulkoministeri ennakoi tällaista tapahtumasarjaa, vaikkei hän sitä maininnut suoraan nimeltä. Mutta näistä eurobondeista ja liittovaltiosta ollaan puhuttu jo viimeiset 5 vuotta. Kabineteissa ollaan puhuttu, että kysymys ei ole siitä, että milloin se, anteeksi, tuleeko se, vaan milloin se tulee. Koska suuntaus näyttää vielä juuri siihen suuntaan. Euroopan keskuspankki tulee määrittelemään sen jälkeen kunkin osavaltion, jollainen Suomikin sitä aikana tulee olemaan, niin sen taloudelliset suuntaviivat. Ja tämä kokonaisuus tarvitsee tuekseen, jotta se pärjäisi, tarvitsee tuekseen oman armeijan. Yhdysvallat on maailman suurin sotilaallinen mahti. Jollei sillä olisi armeija, se ei olisi sotilaallinen mahti, eikä se olisi taloudellinenkaan mahti. Armeijat ovat valitettavasti se selkäranka, jonka ympärille rakentuu poliittinen mahti, jolla poliitikot sitten tukevat omia päätöksentekojaan. Te olette leikin meidän kanssa, me pistetään armeijat asiaan. Iso-Britannian kohdalla tämä säilyminen E3, siis tietyllä tavalla päätöksenteossa, sotilaallisessa päätöksenteossa, vaikka taloudellisesti vedettäisinkin vähän mattoa jalkojen alta pois, sitä ei kokonaan voida vetää, sillä se on niin valtava tekijä Euroopalle ja Eurooppa on valtava tekijä Englannille. Ja ne ei kumpikaan voi luopua toinen toisistaan, vaikka nimellinen jäsenyys unionista sitten häviäisikin. Tietyt kauppapoliittiset jäsenmaksut ovat lähes samaa suuruusluokkaa Englannille joka tapauksessa. Olivat he sitten jäseniä tai ei. Ja heille oikeastaan tämä kysymys eroamisesta, se oli totaalinen kansallinen katastrofi itse asiassa häpeä. Ja he ovat itsekin sitä mieltä. Jo ensimmäiset lausunnot tuon unionista äänestyspäätöksen jälkeen osoittivat sitä, että näinhän ei milloinkaan pitänyt tapahtua. Tämä oli totaalinen vahinko, miten näin pääsi käymään. Ja myös he, jotka ovat eniten ääntä pitäneet tämän eroamisen jälkeen, myöntävät, että ei me sitä oltaisi tehty, jos oltaisiin tiedetty, että tämä menee läpi. No, tällaista tämä poliittinen elämä on, sitä saa, mitä tilaa. Ja nyt saivat tällaisen tilauksen sitten itselleen. Mutta todellakin kovin suuria muutoksia eskatologian näkökulmasta ei tarvitse vielä etää. Ei tarvitse katsella uutta tekijää Englannin tilalle E3, ei vielä moneen vuoteen, kunnes Eurooppa muodostaa oman armeijansa joko yhdessä Naton kanssa tai rinnan sen kanssa, todennäköisemmin näin päin. Nato-maita on 21, unionin jäsenmaita 27, koska Britannia lähtee sieltä Rex. Ja näiden kesken joko muodostetaan rinnakkaisarmeija tai yhtenäinen armeija. No, Yhdysvallat, joka on Naton yksi suurimpia tekijöitä, ei tietenkään
haluaa yhtenäistä armeijaa vai rinnakkaisarmeijaa. Tämä kysymys on jonkun verran vielä avoin, koska mitään todellisia johtopäätöksiä unionista eroamisessa ei vielä Iso-Britanniassa ole tehty muuta kuin hallitus vaihtoi. Theresa May on muuten tiedoksenne, hän on erittäin lämmin Israelin ystävä. Todella sitä tietysti. Ja hän pitää Israelin oikeutta puolustautua ja puolustaa rajojaan, puolustaa kansalaisuutta, kansalaisiaan, terrorismilta ja kaikilta tällaisilta. Hän pitää sitä oikeutettuna. Ja hänen sanansa on erittäin painava vieläkin, olisivat he sitten unionin jäseniä tai ei. Ja nyt Ranska tietysti on katsonut tämän tilanteen oivallisesti nyt kaapatakseen itselleen myös aikanaan Britannialle kuulunutta valtaa. Ja kuvittelee, että tästä he saavuttavat sen, mitä Ranska on aina halunnut, eli Euroopan unionin johtavan maan aseman. Nämä monimutkaisia suuria tällaisia uutisia kuvioita, joita eskatologian ohella saa seurata jännityksellä, kun katsoo, mitä Raamattu puhuu tulevaisuudesta, minkälaisia toimia tulevat olemaan tulevaisuudessa, kun lähestytään näitä maailman ajan loppuhetkiä. Ja sieltä todellakin löytyy näitä voimatekijöitä. Lännen kuningas, löytyy Pohjan kuningas, Etelän kuningas, Idän kuninkaat, jotka liittyvät sitten huomattavasti kauemmaksi tulevaisuuteen. Mutta nämä pääsääntöisesti meitä kiinnostavat tällä hetkellä, että yleensä eskatologian tutkijoita kiinnostavat, ovat sekä Pohjan kuningas, eli Venäjä liittolaisineen, ja Lännen kuningas, eli Euroopan imperiumin pohjalle, Rooman imperiumin pohjalle syntyvä Euroopan liittovaltio. Olen tässäkin yhteydessä tältäkin paikalta sanonut jo aikaisemmin, sanonut vielä kerran muistutuksena, että kun itse aloitin näistä tämän kirjallisen tuotantoni, niin vuonna 1998, eli sen jälkeen kun Suomi oli pari kolme vuotta ollut unionin jäsen, kirjoitin erässä teoksessani, että suuntaus, Euroopan suuntaus on selvästi kohti liittovaltiota, kohti omaa presidenttiyttä, kohti omaa armeijaa. Sain kyllä sitten sähköpostejakin kuulleta, että sä oot ihan pihalla, kun se kuulossa lumijoukko, että sä tiedä yhtään mistään mitään. Ei tällainen olisi teoriassa mahdollista. No nyt puhutaan Euroopan armeijasta, nyt puhutaan Euroopan liittovaltiosta, jolla on itse asiassa oma presidentti. Että en ole ihan niin pihalla ollutkaan. Siksi, että minun arvopohjani määrittelee Raamattu, eikä se, että mitä tämänhetkiset poliittiset tilanteet tulevat näyttää. Me elämme nyt aikaa ja Raamattu kertoo meille, mitä huomenna tulee. On parempi toimia tällä tavoin, niin silloin on aina hyvä selkänoja takana. Tämä Brexit-tilanne sellaisena ei olisi ollut vielä niinkään hälyttävä tällä kokonaiskuvan tarkastelemisen osalta kuin se, mitä vain kolme viikkoa sen jälkeen tapahtui. Nimittäin tämä Turkin vallankaappauskuvio. Me ollaan nyt kaikki tänäänkin tai oikeastaan päivittäin saanut lukea näistä seurauksia, mitä sen jälkeen on tapahtunut, mitä Turkin sisällä on tapahtunut ja niin edelleen. Mutta aika erikoista oli todellakin seurata sitä eräs yhdysvaltalainen yleensä hyvin lähteistä perustelu tai perillä oleva taho. Ilmoitti, että he saivat haastateltavakseen erään näistä sotilaista, jotka olivat osallistuneet tähän vallankaappaukseen tai siihen yritykseen. Heille oli kerrottu, että kyseessä on harjoitus. Kyseessä on tällainen harjoitus, jossa pieni osa armeijasta muodostaa tällaisen vallankaappausta yrittävän yksikön. Ja toinen puoli puolestaan on sitten hallituksen mukana estämässä ja torjumassa, ja minkälaiset nämä elementit on, jotka kohtaavat toisensa. Se oli koko lailla veretön, kesti 4 tuntia tämä niin sanottu yritys, ja siellä ei oikeastaan tapahtunut mitään muuta kuin se, että se oikeastaan tukahtui jo alkuun saakka. Ja heille oli sanottu, että kyseessä on harjoitus. Ja kun ne ensimmäiset kuvat todellakin, jotka tulivat silloin
ulostuvan kaappausyrityksen jälkeisenä aamuna kansainväliseen mediaan ja TV:hin. Nehän olivat aivan erinomaiset. Mä ihmettelin, mitä ihmettä kaverit, nämä sotilaat, jotka nyt on sitten ollut tässä vallankaappauksessa mukana, he vilkuttaa tuolla katselijoille ja kuvaajille ja taputtavat käsiään. Ja he eivät olleet ollenkaan sellaisia, että meiltä ollaan nyt sitten koeteltu jotakin vallan todellisuudessa, jota vallankaappauksessa. Ja seuraavana päivänä jo oli kymmeniä tuhansia pidätetty saman tien, eli jollain oli ollut lista valmiina niistä kaikista, jotka täytyy saman tien pidättää. Niitä on tällä hetkellä yli 50 000, jotka on pidätetty, eli Turkin presidentti reagoi todella nopeasti. Toki hän on ihmisenäkin sitä sellaista ihmisluokkaa ja tyyppiä, joka on hyvin vainoharhainen ja hänen tietää ja etsii aina joka puolelta vastustajia. Ei ole suoria vastustajia, ainakin niitä, jotka on eri mieltä hänen kanssaan. Niitä löytyy tuolla Turkista aika paljon. Ja heitä sitten on pidätetty ja siellä on sitten on opettajia, tuomareita, lääkäreitä, lakimiehiä. Tietysti puolet generaalikunnasta, 1500 niitä on varmaan jo pidätetty. Kaikki, jotka ovat olleet Erdoganin vastustajia. Ja hän syyttää heitä sitten jonkun Yhdysvalloissa olevan muslimisaarnaajan kätyreiksi, jotka ovat sitten tätä vallankaappausta hankkineet ja suunnitelleet. Ensinnäkin tällainen armeijan toimeenpaneva vallankaappaus. Turkin armeija on iso valtatekijä tuossa maassa. Jos siellä lähdetään suunnittelemaan jotakin vallankaappausta, jossa tiedetään tasan tarkkaan, että puolet armeijasta vähintään vastustaa sitä ja tulee olemaan niin kuin vastapuolena, niin se ei millään tule säilymään salassa. Se on pakko jostain on vuotaa, koska kysymys on sentään kymmenistä tuhansista sotilaista, jotka yhtäkkiä sitten lähtevät ja pyrkivät kaappaamaan kaikki vallankaappaukseen liittyvät sotilaalliset ja poliittiset ja informaatiokohteet itselleen. Joku vuotaa aina jotakin jostain. Ja tällaista ei tapahtunut laisinkaan, niin se on jo yksittäin osoitus siitä, että jotain sellaista on vielä tiedottamatta, paljastamatta, joka tuohon kokonaiskuvaan liittyy. Se, että sen yhteydessä sitten Erdogan toimi, hänen nimensä ostaan jääkö aina, koska se kaikki voimisen Erdoganiksi, niin käy puhun tätä helpompaa kieltä. Hän teki jotain täysin odottamatonta tuossa samassa yhteydessä. Hän nimittäin sulki Naton tukikohdan eteläisessä Turkissa, Incirlik-nimisessä paikassa, tuossa lähellä Libanonin, Syyrian rajoja, joka on tavallaan Nato suurin itäinen tukikohta ja siellä on valtava ydinasearsenaali. Ja se on samalla myös Turkin ilmavoimien suurin tukikohta. Hän katkaisi sieltä sähkö, no siellä on omat varavoimalat kylläkin. Hän asetti sen lentokieltoon. Se oli aika hämmästyttävää, koska siellä on myös nämä Yhdysvaltain johtaman liittouman sotilaskoneet, jotka on ISIS-taistelua vasten sinne mobilisoitu. Ja asetti sen tietyllä tavalla tällaiseen poikottiin kieltoon liikkua mihinkin. No se oli ensinnäkin kova isku Natoa vastaan, koska tällaista milloin aikaisemmin tapahtunut. Toisaalta se oli myös isku Yhdysvaltoja vastaan, Obama nimenomaan häntä kohtaan. Ja sen seurauksena oli tapahtunut jotakin erikoista. Hän alkoikin yhtäkkiä lähentyä voimakkaasti Venäjään. Tämä oli tämä lähentyminen tapahtunut jo kyllä hieman aikaisemmin, kun hän pyysi anteeksi Venäjältä, että he olivat ampuneet viime marraskuussa 24. päivä alas tuon venäläisen sotilaskoneen, jossa sitten myös lentäjä kuoli. Taisi olla kaksikin. Se on ennen kuulumatonta. Nyt täytyy muistaa Erdoganista jotakin. Hän on
erittäin harras ja kiivas sunnimuslimi. Ja muslimi ei koskaan voi pyytää anteeksi vääräuskoiselta, siis ei islamilaiselta. Se on heillä yksinkertaisesti kielletty. Heidän ei tarvitse, eivätkä he saa löytyä muun, siis ei-islamilaisen edessä. Hän joutuu sen kuitenkin tekemään, koska Venäjä ei hyväksynyt mitään muuta suhteiden lämpiämisen edellytyksenä. Samasta syystä Liisa on joutunut esittämään tällaisen pahoittelunsa tuon vuonna 2010 kesäkuussa tapahtuneen laivakaappausasian tai oikeastaan sen estämisen kohdalta, jossa myös sitten 9 turkkilaista sai surmansa. He ovat maksaneet jonkun verran korvauksia myös niistä. Hieman ihmettelen tätä, mutta sillä on omat syynsä silläkin. Turkki halusi sitä, mutta he eivät hyväksyneet mitään muuta vaihtoehtoa kuin sen, että Israelin on niin kuin tavallaan nöyryttävä heitä kohtaan. He eivät ole missään nimessä milloinkaan alentua sellaiseen tilanteeseen, että he ilmoittaisivat, että niin kuin asiat oli, että se oli meidän syytämme. Me olimme päästäneet nuo kaverit sinne, nuo terroristit sinne laivaan ilman passeja, ilman viisumeja, ilman yhtään mitään. Antaneet niille vielä aseetkin käteen. He eivät voi sellaista tehdä, vaan Israelin otettava askeleet eteenpäin, jos suhteita halutaan lämmittää. Ja armeija oli se tekijä, joka halusi, että suhteet Israelin täytyy lämmittää ehdottomasti. Koska Turkin armeija tarvitsee Israelia enemmän kuin Israelin armeija Turkki. Israel on tehnyt Turkin armeijan kanssa vuosikausia jo yhteistyötä. He ovat modernisoineet Turkin vanhaa armeijaa ja aseistusta, ilmatorjuntaa, ohjuskalustoa, tankkeja ja kaikkea, mikä liittyy nykyaikaisen sodankäyntiin. Ja nyt tämä pistettiin jäihin vuonna 2010, homma jäi puolitiehen ja armeija halusi ehdottomasti, että nuo suhteet lämmitään, jotta he pääsevät jälleen, saavat kalustonsa ajanmukaiseksi. Näistä nyt ei yleensä juuri suomalainen media kerro, mutta mä kerron nyt teille, eikä tämä mikään salaisuus, että voitte tulla ihan edelleenkin näistä asioista eteenpäinkin. Tässä on kuitenkin syytä, jotka ovat johtaneet tähän, että armeijassa ollaan Erdoganin kanssa eri mieltä. Nyt hän pääsee sitä kyllä kivasti eroonkin, kun sen on pidätetty valtava määrä joukkoa ja ne ketään, että on pidättämättä, eivät uskalla kyllä suutaan olata. Hän julisti 3 kuukauden hätätilan tai sotilastilan, joka antaa Turkin hallitukselle mahdollisuuden tehdä aivan mitä vain, pidättää ihmisiä sen mukaan kun tykkään ja pitää niitä hallussaan tuo 3 kuukautta ja se, kun siellä on hyvin tehokas kuulustelujärjestelmä, niin sen takia kaikki nuo pidätetyt tunnustavat ihan varmasti sen, mitä heidän halutaankin tunnustavan, olivat he sitten tehneet jotain tai ei. Nämä näitä sivujuonteita tässä kokonaiskuvassa, mutta se, että Turkki otti askeleet irtautuakseen lännestä, siis Natosta, sitä ei suoraan sanottu, mutta aivan alkuvaiheessa jo Naton piirissä mietittiin, julkistettiin vaihtoehtoja, annammeko me Turkille potkut Natosta, joka on mahdollista sekin. Natosta voi irtaantua, Kreikka olisi tehnyt muuten aikaisemmin, silloin kun oli toi Kyproksen miehitys oli ajankohtainen, eikä siinä sitten kukaan tullut tietämään, mitä tehtiin. Ja nyt Turkki on huomattavasti laajempi kysymyksenä, koska se on Naton todellakin yksi suurimpia tukikohtia niin ydinaseistuksen kuin muunkin sotilaskäytön suhteen tuolla Lähi-idässä. Se, että tähän tulee voimakas eskatologinen piirre esiin väistämättä, siltä ei voi välttyä ja se on tavallaan ollut tällainen, mitä mä sanoisin, helpotus monelle eskatologian tutkijoille tuon Brexitin jälkeen. Koska Turkki on mukana tuossa Gogin sodassa, se on eräs voimakkaimpia osatekijöitä tuolla alueella. Ja ollakseen mukana Gogin sodassa, Turkin ja Venäjän suhteet täytyy olla erinomaisessa hyvässä kunnossa. Ja nyt todellakin on viime viikolla presidentit ovat tavanneet toisensa ja ovat mitä ylimmät ystävät. 100 miljardia Yhdysvaltain dollaria, tällainen kauppasumma.
kauppavaihtosumma on jo noussut esille ja suhteet palautetaan myös siltä osin, että turismi, joka on Turkille elintärkeä, turismi, se palautetaan jälleen, joka puoli vuottahan ne oli jäissä. Ja ennen kaikkea se, että Turkki lähenee nyt mielellään NATOa vastustavaa Venäjää. Ja nyt sitten Obaman taholta tai Naton taholta on ilmoitettu, että ei nyt niin hirveästi haluta päästä Turkista eroon, että Turkki on ihan kiva kaveri kaikin puolin ja kiva, jos pysyisitte tässä meidän leivissämme. Ja tosiasia on kuitenkin se, että Raamatun eskatologia osoittaa meille, että Turkin ja Venäjän tulee olla liittolaiset tulevassa koordinaatioissa. Sillä Turkin alueelle silloin Lähi-Aasia, Anatolia, sen alueelle asettuu 4 kappaletta näitä toimijoita, jotka Hezekiel liittää Gogin sodan kumppaniksi. Vaikka Turkki ei sellaisena ole mainittu nimeltä, on mainittu Gomer, Togarma, sitten on Mesek ja Tuuma. Nämä 4 ovat kaupunkivaltioita, jotka Hezekielin aikana sijoittuivat juuri tuohon Lähi-Aasian yli Turkin alueelle. Nämä kaikki ovat mukana Venäjän johtamassa liittoutumassa, joka aikanaan hyökkää Israelin kimppuun tuossa Gogin sodassa. Sen lisäksi siinä on mukana Iran, eli silloinen Persia. Ja se nyt ei yllätä ketään. Iranin ajatukset Israelin suhteen ovat sitä luokkaa, eikä pelkästään ajatukset, vaan ilmoitukset viimeisen 25 vuoden ajalta osoittavat selvästi, että heidän tavoitteensa, ulkopoliittinen tavoitteensa Israelin suhteen on sen totaalinen tuhoaminen. Ja kun tällaisia ajatuksia pidetään esillä jatkuvasti valtion johdon toimesta, muun muassa tänä keväänä, niin kuin tuossa edelleen jo kerran mainitsin, ja siellä on Israelin tuhoaminen ja Yhdysvaltojen tuhoaminen. Ne ovat Iranin ulkopoliittisia tavoitteita, jotka on kirjattu heidän ulkoministeriönsä toimintaohjeisiin, eikä ne ole mitään salaisuuksia. Ja silti Yhdysvaltain presidentti puolittain kumartelee joka hetki tuonne Iranin suuntaan, että ollaan mieluummin kavereita. Eikä nyt niin välittäkö, vaikka me poltajan teille lippujakin, kyllähän tässä hommat siltikin etenee. Iran pitää Yhdysvaltoja koko kristillisen, läntisen kristillisen maailman johtavana maailman. Siinä he ovat tietyssä mielessä oikeassa, että Yhdysvallat on nimellisesti hyvinkin kristitty maa. Ja siellä on voimakas juutalaisasutus, joka on erittäin vaikutusvaltainen, joka kaikki on myöskin tiedossa Iranissa. Ja myöskin se, että Yhdysvallat on se ainoa valtio, joka on toistaiseksi estänyt Palestinan valtion syntymisen viimeisen 20 vuoden aikana eri neuvotteluyhteyksissä ja suunnitelmissa. Siksi he katsovat, että Yhdysvallat on maailman poliittisesti suuri saatana. Ja he käyttävät nimenomaan tätä termiä, tämä on mun keksiminen. Yhdysvallat on suuri saatana ja Israel on vasta se pienempi saatana. Nämä molemmat ovat kuitenkin tuottavien listalla. Ja siksi Iran myös valmistelee itselleen pitkänkantavan, siis mannerten välisiä ohjuksia, jotta he aikanaan kykenisivät ydinohjuksella sitten yltävän tuonne Yhdysvaltoihin saakka. Se on laajempaa kokonaisuutta. Siis tuossa Gogin koalitiossa, jossa on mukana useita valtioita, jotka aikanaan siis tulevat hyökkäämään Israelin kimppuun. Sen koalition johtaja on Venäjän tuleva tsaaripresidentti, tuskin nyt vielä Vladimir Putin, mutta hänen toimenpiteensä jo tällä niillä poliittisilla, ulkopoliittisilla toimenpiteillä, joita hän on tehnyt, ne osoittavat selvästi, että rakennetaan tällaista tulevaisuutta, joka puolestaan löytyy selvästi Raamatun lehdiltä, ilmoitettu noin 2700 vuotta sitten. Me elämme todella tällaista jännittävää aikaa, jossa me näemme itse aivan fyysin silmin, kun avataan sanomalehti vai teattori, näillä jo miten Raamatun profetiat tulevat sieltä vastaan. Niitä voisi pikemminkin siteerata kuin jotakin muutamia lausuntoja, joita sieltä tulee
ihmisten kannalta voitaisiin pistää, että näinhän Raamatussa ilmoitettiin jo 2700 vuotta sitten. Sen lisäksi tuossa mukana on muitakin valtioita, jotka on nimeltä mainittu, jotka on tunnistettavissa, jotka löytyvät tämän päivän karttalehdiltä, mainitaan valtio nimeltä Puut, P-U-U-T, ei siis Putin, vaan Puut. Aika paljon sinnekin yhtäläisyyksiä. Hämmästyttävää se on nykyinen Libyan nimittäin. Kun Muammar Gaddafi, eli entinen Libyan entinen diktaattori, oli viimeisiä vuosia vallassaan, ja samana vuonna, jolloin Vladimir Putin valitutti itsensä jälleen uudelle presidenttikaudelle Medvedevin jälkeen, hän kävi ensi töikseen Libyassa. Se oli maailman historiallisesti merkittävä sikäli, että sekin asettuu Raamatun eskatologiseen kuvioon kuin nenäpäähän. Sillä Puut on mukana tuossa Gogin tulevassa koalitiossa, ja Libya ja Venäjä solmivat 10 vuotta kestävän pitkän kehityksen ase- ja kauppasopimuksen. Sen arvo oli valtavasti, en muista kuinka monta 10 miljardia se oli, mutta summa oli suuri. Ja siitä ehdittiin jo toteuttaa pieni osa, sen jälkeen Gaddafi syrjäytettiin. Ja viime vuonna Sergei Lavrov, heidän ulkoministerinsä, siis Venäjän ulkoministeri, kävi Libyan väliaikaishallituksen kanssa neuvotteluja, milloin jatketaan tätä sopimusta, sen, siis aseiden toimittamista sinne. Tämä on todellakin yllättävää, sillä vaikka nyt me katsomme sitä täällä, jaha, noin valtiot on keskenään kavereita ja niin edelleen, unohdetaan tällainen valtava profetaalinen kokonaisuus, joka on ilmoittanut tässä ja sen seurauksista jo tuhansia vuotta. Vielä Venäjä ja Libya eivät ole siinä mielessä yhteistyökumppaneita, että ne olisivat sotilaallisessa liitossa toinen toisensa kanssa. Tapahtumat lähi-idässä ovat vielä kesken. Paljon täytyy tapahtua vielä ennen kuin nämä asiat ovat lipussa, mutta kuitenkin suuntaus on jo selvä. Sen lisäksi siellä on Sudan. Se mainitaan Raamatussa Etiopiana. Käännös on hieman vanhahtava sille. Tuosta maasta, joka tunnetaan alkuperäisesti kuusin maana. Ja sillä on yhteistä rajaa Egyptin kanssa, joka on sen pohjoinen naapuri. Etiopialla sitä ei ole, mutta Sudanilla on. Ja Sudan puolestaan on hyvin aktiivinen liittolainen Iranin kanssa. Tervetuloa mukaan. Hyvä. Kumpikin on uskonnollisesti eri linjalla. Sudan on äärisunnalainen islamistinen maa. Raaka, brutaali poliisivaltio, jossa on jo käytössä näitä niin sanottuja koontileirejä, jossa kristittyjä, Sudanin kristittyjä pakotetaan kääntymään muslimiksi. Heitä on surmattu miljoonia, 1,5–2 miljoonaa, siksi että kaikki eivät ole suostuneet. Ja ne, jotka ovat suostuneet, ovat saaneet kääntymistodistuksen, joka mahdollistaa heidän elinkelpoisuutensa, yhteiskuntakelpoisuuden, ainakin jossain näin. Kysymys on aika lähellä pedon merkkiä, jota se ei tietenkään ole, vaan pikemminkin Rooman keisareiden aikanaan käyttämä järjestelmä, jossa elinkelpoisuus ja yhteiskuntakelpoisuus määritellään, ketä tunnustat. Tunnustat Allahia, niin sä olet meidän kaveri, jos sä tunnustat, niin olet hieman lyhyempi. Tällaista tapahtuu Sudanissa, ja he ovat Israelin näkökulmalta mitätön tekijä vielä tällä hetkellä. Toiveet ja vaikeat ovat tietysti voimakkaat, mutta kyky sotilaalliseen yhteistyöhön tai sotilaalliseen vastustamiseen Israelin, niin se on olematon. Mutta aikanaan, kun he muodostuvat koalition, jossa on mukana myös Libya, se muodostaa aivan toisenlaisen näkökulman sillä, kun Libya saa valtavasti venäläisiä aseita, se pystyy myös toimittamaan niitä edelleen Sudanin. Tällaiset näkökulmat ovat jo
tavallaan muotoutumassa. Niitä ei tarvitse edes kovin paljon etsiä. Tuo välinjäävä kokonaisuus on se, mikä meitä nyt tällä hetkellä kiinnostaa ehkä kaikkein eniten. Suuret suuntalinjat ovat tuolla vielä vuosien päässä, ainakin käytännössä näin ajattelen. Mutta siihen väliin täytyy mahtua jotakin, joka on paljon todellisempaa, läheisempää kuin tuo tuleva Gogin sota. Sillä Gogin sota ei ole mahdollinen näissä olosuhteissa, mitkä tänään ovat voimassa. Ne eivät ole mahdollisia, tuo Gogin sota ei ole mahdollinen ennen kuin Israel elää rauhassa, niin kuin profeetta sanoo. Se elää rauhassa, turvallisena, luottavaisena omassa maassaan. Ja se elää rikkaana, niin rikkaana omassa maassaan, että Gogin johtamat joukot lähtevät etsimään saalista. Kyllä. Ryöstämään jotakin, joka on Israelilla, jota Israelilla on tavattoman paljon. Joka tekee siitä niin kiinnostavan, mielenkiintoisen, että sinne täytyy lähteä sotaretkelle. Ja nyt me tulemme tuohon energiakysymykseen, ainakin hetken kuluttua tulee. No, kaikkein oleellisin kysymys tuossa kuitenkin on, että miten Israel elää rauhallisena, turvallisena, luottavaisena. Sitä Israel ei ole vielä minkään ajan kuluessa kyennyt luomaan tällaista olosuhdetta, ei minkään itsenäisyyden aikaa. Se on käynyt jatkuvasti sotia ja sitä edelleenkin. Tälläkin hetkellä käydään käytännössä teoriassa teknisesti sotaa Libanonia ja Syyriaa vastaan. Ei ole solminut minkäännäköistä sopimusta Israelin kanssa. Ei edes välirauhaa, on vain väliaikainen aselepo. Ja kuitenkin eräänä aikana tulevaisuudessa Israel elää rauhallisena, se luottaa jotakin. Mua kiinnostaa tuo rauhallisena ja turvallisena, kun se tarkoittaa oikeammin käännettynä luottavaisena. Muistaakseni Raamattu kansalle on oivaltanut tämän, että on käyttävä tuota alkuperäistä tekstiä, joka sopii tähän kokonaiskuvan paljon paremmin. Ja kaiken lisäksi tämä rauhallinen ja turvallinen ja luottavainen olosuhde on syntynyt sen jälkeen, kun Israel on toipunut miekan jäljiltä. Nämä kaikki lukee Hesekielin luvussa 38, sen 12 ensimmäisessä jälkeessä. Ja miekka tarkoittaa Raamatun kielessä aina sotaa. Toisaalta Israelin täytyy käydä vielä läpi sota sitä ympäröivien arabimaiden välillä. Sillä tuosta Gogin sotajoukon listasta puuttuvat sekä Egypti, siitä puuttui Jordania, siitä puuttui Libanon, Syyria ja Irak. Kaikki nämä viisi islamilaista, siis arabivaltiota, jotka ovat osallistuneet joka ikiseen Israelia vastaan käytyyn sotaan näiden lähes seitsemän vuosikymmenen aikana, kun Israel on ollut itsenäinen. Olisi siis täysin luontevaa, loogista, että myös nämä valtiot olisivat mukana tuossa Gogin hyökkäyksessä, koska ne eivät myöskään ole solmineet Jordania ja Egyptiä lukuun ottamatta rauhan sopimusta Israelin kanssa. Ja rauhan sopimus sellaisenaan islamilaisen valtion taholta tehtynä, se voi pitää paikkansa islamin ja islamin välillä, siis kahden islamilaisen valtion välillä. Mutta missään tapauksessa se ei ole islamilaista valtiota velvoittava, jos toinen osapuoli on ei-islamilainen valtio. No, minusta on hyvin tärkeää, että me ymmärrämme islamin näkökulman ja perusteet heidän omasta uskonnosta lähtökohtaisesti, että me voisimme käsittää näitä heidän ajattelumalleja. Sillä täällä länsimaissa ajatellaan aivan liian loogisesti ja raamattuperusteisesti, että kun me lyömme kättä päälle ja pistää nimet papereihin, sopimus on selvä. Islamissa tämä asia ei ole ollenkaan niin yksinkertainen. Sopimusta ei tarvitse pitää, jos toinen osapuoli ei ole muslimi. Kaikille, jos on Israel, niin se vähemmistö täytyy pitää. Siksi muutamia vuosia sitten Egyptin valittu presidentti Mohamed Mursi, hän oli valmis katkaisemaan
tämän rauhansopimuksen Israelin kanssa, koska hän vetosi, se on islamin näkökulmalta edullisempaa. Ja se on oikeutettu. Jordania ei tarvitse, sanotaan, se ei tarvitse myöskään tätä sopimusta siinä merkityksessä, jos Israel kajoaa temppelivuoren. Silloin he katsovat, että rauhansopimus ja diplomaattisuhteet on pätkäistävä. Tämä sanamuoto on esiintynyt kolmesti viimeisen 3 vuoden aikana Jordanian ulkopoliittisessa kielenkäytössä. Joka kerta kysymys on ollut siitä, mitä tapahtuu temppelivuorolle. Menevätkö juutalaiset sinne rukoilemaan tai aloittavatko ne 3. temppelin valmistamista? Jos jotakin tämän suuntaista tapahtuu, Jordania katkaisee kaikki suhteet Israelin kanssa, myös rauhansopimuksen diplomaattisuhteet. Näin häilyvää on tämä sopimusten teko islamilaisessa maailmassa. Ei näistä asioista meidän mediamme puhu, mutta näin on me ihmiset itse asian kokeilla. Jordania tarvitsee Israelia. Israel turvaa sitä. Turvaa sen rajat myöskin ulkopuolista hyökkäjä mahdollista ISISistä tai kumppanialaista. Mutta sen enempää tietysti Israel tarvitsee Jordaniaa, koska tuo itäinen raja, se on paljon parempi, että se on Jordania halussa, kuin että se olisi jonkun toisen halussa. Tulee kuitenkin aika, jolloin Israel on joutunut käymään jonkun sellaisen sodan, sellaisen tapahtumasarjan, jonka seurauksena yksikään noista Israelin arabivaltioista ei ole taistelukykyinen Israelin kanssa. Eikä myöskään ole esteenä sille, että temppelivuorolle rakennetaan juutalaisten 3. temppeli, joka on tällä hetkellä täysin mahdoton ajatus, mutta joka on ehdottomasti eskatologian Raamatun kokonaiskuvaan liittyvä tapahtuma. Se tulee sinne, millä aikataululla, millaisten tapahtumasarjojen perusteella, mutta se tulee sinne. Siksi, että Raamattu sanoo näin. Ei siksi, että mä sitä mitään. Ja vaikka olenkin. Ja 3. temppeli tulee olemaan Israelin ja Jordanian välillä. Jos ei mikään muu, niin se tulee olemaan se kynnyskysymys. Asetelmat, tai niiden täytyy siis edetä hieman toisella tavoin kuin se, että Gogin sota olisi mahdollinen ensi vuonna. Tai sitten jonain tulevana vuonna. Ja me puhun tässä jossain kohtaa, missä me puhutaan, että mitä rabbit ajattelevat, siellä nämä asiat tulevat esille hyvin mielenkiintoisessa näkökulmassa. Mutta joka tapauksessa niin se, että Israelin 5 naapurivaltiota puuttuvat tästä Golgin sotajoukkojen listalta, se on ennen kuulumatonta. Sillä niidenhän pitäisi olla ensimmäiset hyökkäämään Israelinkin. Ja vasta sen jälkeen tuon kehän ulkopuolelta löytyvät Turkki, Venäjä, Iran, Sudan, Libya ja muutamat muut sen lisäksi. Tästä sodasta puhutaan psalmissa 83. Ja eskatologian tutkijat käyttävätkin siitä yleisesti termiä psalmin 83 sota, jossa mukana ovat mukana on lista kymmenkunnan eri toimijaa, jotka kaikki löytyvät nykyiseltä karttalehdeltä, tuolloiset heimot. Löydetään tänään seuraavien valtioiden sisältö. Libanon, Syyria, Irak, Jordania ja Egypti. Näin Raamatun sanoma tulee vastaan tavallaan tässä puuttuvassa muodossaan. Myöskin ne antaa selkeät osviitat ja mahdollistaa tällaisen kronologian etenemisen myös tuon Golgin sodan suhteen, joka puolestaan on jo eräs, tulisi minä sanoa, jo 3. maailman sodan yksi määräävä sotaretki. Golgin sota nimittäin ei ole yksittäinen tapahtuma siinä merkityksessä, että se vaikka kestääkin vain hetken tuo invasio, silloin Jumala puuttuu itse tapahtumien kulkuun, vaan se on tavallaan katalysaattori laukaistaksi koko tuon viimeisen 3.5 vuoden tapahtumien sarjan, josta Jeesus sanoi, ellei niitä päiviä lyhennettäisi, ei mikään liha pelastuisi.
Daniel käyttää siitä sanontaa, ja loppuun asti on oleva sotia hävityksineen. Me olemme melkoisten asetelmien edessä. Niin mä sanoin, mä olen itse pyörinyt tässä profetaalisessa kentässä vuodesta 75 lähtien, eli sen 40 vuotta vähän runsaasti, kallannut läpi suunnattoman määrän kirjallisuutta ja aineistoa. Silti mä en ole mikään asiantuntija, että unohtakaa sellaista. Mä olen tällainen, miten sanoisin, kiusallinen journalistitutkija, joka vaan pyrkii selvittämään näitä raamatullisia yhteyksiä tämän päivän tapahtumiin ja tekee niistä sitten johtopäätöksiä. Ne on kuitenkin perusteltuja ne johtopäätökset siksi, että selvennöjä on raamattu ja tapahtuma löytyvät tämän päivän mediasta. Ne kaikki yhtäläisyydet löytyvät sieltä. Ne eivät löytyneet sieltä vielä 40 vuotta sitten, eikä oikeastaan 20 vuotta sittenkään. Otetaan siitäkin vielä puolet pois. Viimeisen 10 vuoden aikana ne on oikeastaan lähtenyt siinä merkittävässä mittakaavassa liikkeelle, josta on joka me tänään näemme. Ja vauhti on ollut kiihtyvä. Ei ole hetkeäkään rauhaa, ettei aina olisi tullut jotain uutta toimia ja uutta merkittävää tapahtumaa tähän koko kenttään ja ketjuun, ja kaikki ne liittyvät aukottomasti toisiinsa. Joku varmaan ajattelee teistä, että millä mä saan nukuttua eritä, ja toi täytyy olla varmasti niin uneton mies tuo. Mä nukun oikein hyvin yhden. Joku minkäänlaisia ongelmia näiden asioiden kanssa. Sillä mä tiedän 100-prosenttisella varmuudella, että hän on luvannut varjolla niin Israelia, ja hän on myös luvannut varjolla kristittyjä omiaan näitä tapahtumia. Ei nämä ole meille niin oleellisia tapahtumia. Ehkä psalmin 8.3. Se saattaa olla sen jälkeiset tapahtumat seurakuntaan liittyen, yleisottolinnan muut, kolmas temppeli, siitä eteenpäin olevat tapahtumat liittyvät jo eskatologiaan, jolla me emme ole enää täällä. Me olemme siellä kirkkaudessa, jossa me saamme katsella häntä, viettää hänen kanssaan tuolta 7-vuotista jaksoa, jonka aikana nuo kauheudet kohtavat silloista maankin. Mutta meidän on oltava näistä asioista tietoisia. Siksi, että me voimme kertoa näistä asioista myös ihmisille, jotka eivät pidä raamattua auktoriteettina eikä edes uskottavanakaan. Ne liittyvät evankeliumiin, liittyvät hyvän sanomaan Kristuksesta. Tähän hyvän sanomaan hänestä liittyy myös se, että hän on luvannut pitää omistaan huolen. Ja se on minusta kaikkein lohdullisin viesti tässä koko kuviokentässä, jossa on tietysti semmoisia kauhistuttavalta tuntuvia asioita. Mutta ne on tämän päivän todellisuutta, ja ne on raamatussa meille ilmoitettuja tapahtumia. Ei mun tarvitse niitä millään tavalla ylidramatisoida, enkä koeta niin kuin esittää mitään kauhukuvaa. Niin kerro vain, mitä raamattu sanoo itse näistä asioista, mitkä kohtaavat ihmiskuntaa tiettynä aikana tulevaisuudessa. Ja koetan hahmotella myös tätä näkemystä tästä kronologiasta tältä osin, kun sen on itse ymmärtänyt. Nyt tuo kello näyttää sieltä ja tuolla jo ruokaa kannetaan tuohon. Olisi ehkä kaikki viisaampaa teisaa, kun olisi vähän aikaa hiljaa, antaisi ihmisille ruokarauhan. Eiks niin?